21. lokakuuta kello 21.00. Tämän piti olla päivä kuin mikä muukin, mutta komissaarilla oli muita aikeita. Aseman pojat on näissä virittäneet melkoisen rysän, jossa syöttinä toimii salkullinen kahiseva. Kenelle muulle kuin alamaailman kuninkaalle, joka tunnetaan ainoastaan nimellä Kallion Lukko. Joten ei ole varaa virheisiin. Valitettavasti pakkaa sekoittaa uusi työparini Sami Pollari. Nähtäväksi jää, miten keltanokka selviää koitoksesta. Sä oot taas myöhässä. Ja toi tulee koitu sun kuolemaksi. Meillä kaikilla on paheemme, Sami. Mun vaan sattuu maistumaan mansikalta. Taitaa maistua joku muukin. Vähän huono historia tukkamankaa. Hoida sä tää. En mä ne voi virkaajalla alkaa vetää mitään kokaiinia. Meitsi voi ottaa. Nostaanko vaan? Harvemmin näillä kulmilla törmää uusiin naamoihin. Ootteko te tän kylän dollareja? Kyllä mä oon näitä porttikongeja kummitellut jo monta kymmentä vuotta. Mä oon Pihtiputalta. Eiköhän mennä suoraan asiaan. Mennään vaan. Mutta noi pinot näytti kyllä aika snäfältä. Snäfältä. Tossa alkus on tarpeeksi pyrkkää tukkiin sun suus.
Sami! Ahti, Sami! onko sulla se? Ahti, Sami! mä oon sulle yks pyyntö. Ihan mitä vaan. Mulla on semmonen kultakala. Joo. Se on ollut tosi apeena viime aikoina. Aha. Voisitko käydä kattoo, että sillä on kaikki hyvin? Joo. Totta kai. Kiitos. Ahti! Sami! Nyt mulla on myös semmonen mineraalikokoelma. Ja ne pitäisi öljytä 2 kertaa viikossa, niin voisitko tehdä se? Joo. Vonna. Ahti, Sami! viimeinen pyyntö. No joo. Mulla on semmonen aika arvokas Pokemon-kokoelma. Joo. Niin, mulla on Japanissa semmonen kaveri, joka haluaisi ostaa. Niin, myyn ne sille pilkkahintaa. Se on ansainnut. Mä voin myydä, Sami. Mä voin myydä, Sami. Ei! Sami! Sami! lokakuuta kello 23.30. Tän piti olla päivä kuin mikä muukin. Mutta lukolla oli muita aikeita.